Jännittävää perjantai-iltaa ja tervetuloa jälleen Nokialle. Vanhan sanonnan mukaan pelipäivä on juhlapäivä ja tänään se täällä Nokialla on sitä ihan kirjaimellisesti. Tuossa kohta on alkamassa ottelu Pyryn ja KV:n välillä eli kuuma paikalliskamppailu. Ja tänään myös juhlistetaan viime kauteen Pyryssä uransa lopettanutta Jarkko Pyymäkeä. Ja illan sankarihan on myös saatu tänne studioon vieraaksi, joten tervetuloa lähetykseen Jarkko. Kiitos vaan. Tosiaan tänään on tuossa ollut jo pientä juhlallisuutta ja vielä ennen ottelua tuossa jäällä sinua muistetaan. Miltä tämmöinen huomionosoitus sinusta tuntuu? No onhan tämä hieno juttu ja sillä tavalla, mutta tavallaan vähän kiusalliseltakin, mutta ei mitään. Arvostan kyllä paljon. Tosiaan meillähän on tässä rekvisiittaakin pöydällä, eli sun uras on alkanut Pyrystä ihan näin pienenä kuin tämä takki antaa ymmärtää. Mikä sut alun perin sai jääkiekon pariin silloin junnuna? En tiedä, se taisi alkaa joskus pihapeleistä. Naapurin poika rupesi pelaamaan jääkiekkoa ja jossain vaiheessa lähdettiin reeneihin mukaan ja siitä se sitten alkoi. Ja ilmeisesti isälläsi oli jotain vaikutusta siihen, että juuri Pyry valikoitu seuraksi. No joo, isä pelasi Pyryssä lentopalloa ja siitä kautta se on varmaan ollut sitten, eikä tällä Nokialla hirveästi ollut muita seurojakaan, että se oli tavallaan aika lailla semmoinen selvä valintakin. Että. Minkälaisia ne junnuvuodet sulla oli? No ne on aika vaihderikkaita ollut, kun siihen aikaan ei paljon jäähalleja ollut, että täällä oli ulkojäillä oltiin ja välillä oli just tämmöinen keli kuin tänäänkin, että vettä sataa ja reenejä ja pelejä peruttiin, mutta kyllä siitä päästiin reenaan välillä sitten vammalla jäähalliin ja sillä lailla, niin olihan se erilaista kuin nykypäivänä. Oliko susta tai sulle aina selvää, että susta tulee jääkiekkoilija niin sanotusti isona? Ei ollut oikeastaan varmaan, että tavallaan se on konkretisoitu vasta jossain vanhemmassa B-junioreissa, kun siirryin täältä Nokialta vanhempaan B-hän Tapparaan, niin siinä rupesi tuntumaan, että tästä voisi tulla vaikka jotain. Ja tosiaan Tapparassahan sitten myös aukeni ovet tuonne liigan puolelle. Minkälaisia muistoja siitä ihan ensimmäisestä liigapelistä, minkä pelasit? No siitä on oikeastaan päällimmäisenä mielessä, kun siellä nostettiin mestaruusviiri kattoonsa Ilvestä vastaan, niin se on ehkä jäänyt siinä enemmäksi mieleen, että varmaan jännittänyt niin paljon. Sulla on lähes 400 ottelua liigaa Tapparassa ja sitten myös Saipassa, niin minkälaisia muistoja sulla on tuolta sun liiga-ajalta? No tietenkin hyviä muistoja on paljon ja totta kai se ei aina kauhean helppoakaan ollut, että on välillä vähän ikävämpiäkin muistoja, mutta pääsääntöisesti on paljon positiivista, on paljon kaikkia hyviä kavereita ja sitä kautta tullut ja en mä tiedä, hienoja muistoja on kyllä. Ja tosiaan Tapparassahan myös SM-pronssia pääsit silloin voittamaan. Tuleeko jotain yksittäisiä kohokohtia mieleen tuolta liigauralta? No ei sinänsä sillä lailla, että totta kai ensimmäinen maali on jotenkin mielessä ja tolleen. Totta kai pronssi on, se on niin kuin edelleenkin vähän kirkkaana muistissa, että ei sillä lailla sen paremmin mitään niin kuin yksittäistä juttua. Minkälainen se ensimmäinen maali oli? Se oli, taisi olla toi isä Parkkovi ja Arto Kuki syötti ja Lahden Pelikanssia vastaan Lahdessa tuli. No sitten myöhemmin tie vei Mestikseen ja Lekiin. Minkälaista aikaa se oli sulle? Olihan se tietysti vähän outoa, kun oli tottunut ihan niin kuin työkseen pelaa ja sitten piti vähän töitäkin tehdä samalla. Ja sillai, se on todella raskasta Mestiskiekko, että edelleen ketkä pelaa Mestistä, niin hattua tarvii kyllä nostaa, että sitä jaksaa pelata. Niin millä lailla se Mestis sitten eroaa siitä, kun tulee liigasta sinne pelaamaan? No ei kai siinä muuten hirveästi ole eroa kuin, että siellä reenataan sitten päivällä, kun päästään töistä ja sillä lailla, että se on vähän niin kuin puoliammattimaista, mutta tavallaan se tuntuu kyllä ihan ammattimaiselta. Lopulta sitten ympyrä sulkeutui ja palasit tänne Pyryyn. Minkälaista se oli parata kasvattajaseuraa? No se oli tavallaan ihan selkeä valinta, että Mestistä 4 kautta varmaan tuli pelattua, niin se oli niin sanotusti vähän nähty. Ja jotenkin oli sellainen kutina, että täällä oli jätkät pelannut jo Mestiskarsintoja ja kaikkea, että haluaa vielä tulla Nokialle pelaa. Ja sullehan sitten myös uskottiin tuo C-rintaan kapteenina. Minkälainen kunnia se oli sulle? Totta kai se hienolta tuntuu, kun outona jätkänä tulee ja joukkue äänestää kapteeniksi, niin onhan se aina semmoinen kunnianosuus. Arvostan kyllä paljon. Tosiaan 3 vuotta ehdit olla kapteenina. Mitenkä sun mielestä Pyry sinä aikana muuttu joukkueena ja seurana? No kyllähän joka kausi valtavasti eteenpäin mentiin. Että ekalla kaudella ei ollut omaa koppia, että oli kuivarit ja kaikki. Ja
sitten tuli oma koppi ja pelaajia tuli paljon niin kuin ulkopuolelta lisää ja kilpailutilannetta tuli, mitä varmaan ei hirveästi ollutkaan täällä ennen sitä. Ja kyllähän siinä. Ja mitä nyt on katsellut, niin nyt on menty vielä paljon eteenpäin lisää, että nyt on vielä paremmat tilat kaikille. Nyt sitten viime keväänä tosiaan päätit lopettaa uras. Kuinka vaikea päätös se oli sulle? No, kyllä sitä siinä koko kauden ajan vähän niin kuin miettii, että tämä rupeaa pikkuhiljaa niin kuin tässä olemaan. Mutta sitten kun me hävittiin täällä sille JHT:lle se jatkoaikatappio, niin meinasi vielä kääntyä, että enpäs lopetakaan. Mutta sitten ei ollut oikein aikaa tuossa kesällä harjoitella ja tollaan noin, niin kyllä tämä oli ihan oikea ratkaisu tähän väliin. Nyt sitten uran jälkeen niin sanotusti oikeita töitä asfalttihommissa. Miltä sun tulevaisuus näyttää? No joo, asfalttihommia NCC:llä tehdään ja ihan hyvältä tässä vaiheessa vaikuttaa, että aika on kulunut ihan kyllä mallikkaasti ilman jääkiekkoakin tälleen. Niin tossahan viime kaudella lopettaneista Tomi Pylvänäinen esimerkiksi on siirtynyt valmennukseen ja Jussi Pesonen tonne tuomarihommiin. Onko sulla jotain tämmöisiä ajatuksia, että voisit vielä jääkiekon parissa jotakin tehdä? Kyllä varmasti jossakin vaiheessa, mutta nyt on ehkä tavallaan takki tyhjä ja mukava käydä vaan kattoon pelejä. Ei sitoutua vielä mihinkään. No nyt tuossa kohtaan alkamassa tämmöinen oikein hegemonia ottelu Pyry ja KV välillä. Sullakin näitä otteluita on jokunen takana. Minkälaisia muistoja niistä peleistä? Kyllähän ne vähän on semmosia niin kuin Tappara Ilves-pelejä, paikallispelejä, niin tietynlainen erilainen sähkö on paikalla, kun tällä ei pelataan. Ja kyllähän niitä hienoja muistoja on niistä peleistä. Hildenin Antin kanssa monta maalia tehtiin niissä peleissä. Niin, Hildeni tuolta vilkuttelikin jo jäältä sulle. Kummalla puolella tällä hetkellä enemmän tuttuja pelaajia? Taitaa olla Pyryllä sen verran nuori porukka, että voi olla, että KV:lla on enemmän tällä hetkellä. Tosiaan tunnet hyvin molemmat joukkueet. Minkälaista peliä odotat tältä illalta? Varmasti on taas tiukka peli, mutta parempi kuin en saanut mitään tulosveikkausta. Minkä verran sun on tullut seurattua Suomi-sarjaa tällä kaudella? Kyllä sitä tulee jonkin verran katteltua telkkarista, tekstitv:ltä sun muualta ja sitten täällä Nokian hallissa on käynyt muutaman pelin katsomassa. Pyryn organisaatio on tosiaan kehittynyt vuosien varrella ja sullakin on näkemystä asiasta, niin mitä luulet esimerkiksi tällä kaudella, mihinkä Pyryn rahkeet vielä riittää? No kyllä tällä hetkellä näyttää hyvältä ja uskoisin, että mestiskarsintoja pelataan Nokialla tänä vuonna. Kiitoksia Jarkko ja nyt sitten jännittävään juhlaseremoniaan tonne jäälle pian. Joo, kiitoksia paljon.